Niilo Lehmus, miten voin auttaa? Kyllä. Selvä, 3-2. Kuulemiin, kiitos, hei. Niilo, saitko sopimukset jo valmiiksi? En mä nyt niitä ota faksaa keskukseen. Nytkö? Kun mulla olisi tässä vähän muutakin. Heti kun ehdit tarkkana, Niilo. Aika on rahaa ja sitä ei ole liikaa. Niilo Lehmus, ja miten voin auttaa? Minä täällä. Mä vaan soitin, että muistat ne ostokset. Kiitos, mä muistan kyllä, kulta. Mulla olisi nyt vaan vähän kiire täällä töissä. Niin kiirettä, että ei mulle jutella. No ei. No hyvä. Hei lisää siihen listaan sixpack kaljaa ja tuore juustoa. Mitä merkkiä? Ei mitään väliä, jotain halvinta. Kyllä, rakas. Hei, milloin sä tulet muuten kotiin? No, heti kun mä vaan ehdin. Täällä on paljon töitä ja koko ajan kiire. Meneekö vittu taas iltaa? No aina pidempään, mitä kauemmin me tässä puhutaan. Hei, rupeat sä mulle vittu aukoo päätä? En mä tarkoittanut pahaa. Mä tuun nyt niin nopeasti kuin mä pystyn. Ei me iltaa asti. Vielä muutama tunti ja sitten mä menen kauppaan. Mä ostan kaikki, mitä me sovittiin aiemmin. Ja lisäksi tuore juusto ja sixpack kaljaa, okei. No hyvä. Mä toin nää ostokset. Mä oon odottanut koko päivän, että mä saan ruokaa. Voisit käydä siellä kaupassa. Mitä? Ei mitään, täällä on tätä ruokaa. Mä laitan ne kaappiin ja menen pilalle. Joo. Missä ne on? Mitkä? No ne helvetin kaljat. Kyllä te täällä pussissa pitäisi olla. Ei näy. Älä vaan sano, että sä unohdit ne, vaikka mä soitin sulle. Ja ne olisi jäänyt sinne kauppaan. Vittu olisit ite jäänyt sinne kauppaan. Lähet. Takas sinne! Anteeksi. Hyvä Niilo, sitten töihin. Anteeksi. Mitä? Niin, mulla olisi semmoista ollut, että Jatka vaan. olisin tiedustellut, että olisikohan mitään mahdollisuutta pitää paria päivää vapaata? Ei vittu pysty. Eihän meillä ole varaa pitää taukoja täällä. No kyllähän mä sen ymmärrän, mutta... Muuttako pitäisi? Totta kai pitäisi, niin. Mutta katsotaan parin kuukauden päästä uudestaan. Siihen asti hommiin.
Huomenta. Sä oot myöhässä! Mitä? Miten sä voit olla noin huolimaton? Nukut jossain helvetin kylpyammeessa! Se oli vaan vahinko. Vittu, sieltä sit saada potkut! Suomessa on miljoonia työttömiä ja jätkä vaan nukkuu jossain kylpyammeessa työaikana! Kyllä pomo ymmärtää. No eikä ymmärrä, sieltä sit saada potkut! Muista käydä sitten kaupassa. Mä laitoin ostoslistan sun laukkuun. Kyllä kuuta. Niilo! Sun laukkuun! Meidän firma olisi mennyt jo aikoja sitten konkurssiin, jos sunlainen munapää olisi täällä päättämässä asioista. Meillä ei ole aikaa virheisiin, meillä ei ole aikaa muuhunkaan, koska se maksaa liikaa. Kai sä perkele käsität, että jos me kaikki myöhästeltäis joku aamu, täällä ei olisi ketään töissä, koska me oltais menty konkurssiin! Saisit olla kiitollinen, että antanut potkuja. Me otettiin sut tänne vaan koeajalle. Ja mikäs siinä, hyvin oot hommas hoitanutkin. 5 vuoden aikana. Mut silti... Anna olla viimeinen kerta. Kyllä pomo. Hyvä! Nyt jos huomaat, mulla on kiire, niin kuin meillä kaikilla. Ois syytä palata töihin. Sun pöydälle ilmestynyt uusia hommia. Ne pitää olla valmiina ennen huomista, jotta ne ehtii aamu 5 kuljetuksiin. Mä toistan tän vielä kerran, en siksi, että sä olisit tyhmä, vaan että se ymmärrät. Niitten hommien pitää olla valmiit vielä tänään! No mitä sä vielä ootat? Töihin! Ja suljeppa puppelipoika ovi perässäs! Ja tulin takas. Mitä? Eihän kello vielä 2:00. Sä olit oikeassa, sain potkut. Potkut! No mitä me nyt tehdään? Haluatko, että mä menen johonkin sossuun jonottaa? No en. Miksi sä menit myöhästyä? Sä sait potkut, saatana! Kävitkö sä edes kaupassa? Itse asiassa en. Mä tulin vaan nukkumaan. Nukkumaan! Jos haluat mennä kauppaan, niin mene kauppaan. Oletko jo tehnyt päätös? Mikä sulle on tullut, Niilo? Palan halusta kuulla sen. Niin. En tiedä, oletko miettinyt vastaukseen. Kyllä.
Mitä valkoista? Miten menee? Kiitos, ihan hyvin. Mitä sä teet? Miltäs näyttää? Näyttää, että sä syöt. Terävä havainto. Alat sä viisastelee vai? Anteeksi, ei mulla todellakaan tarkoitus loukata, että jos mä voin jatkaa matkaa eteenpäin. Sä et lähde minnekään, niin kun me annetaan lupa.
Ja sai sulle lainata puhelinta. Halo? Halo? Iltaa. Me vähän petyttiin, kun sä et viimeksi niin nopeasti. Mitä te multa haluatte? Mitä sun mukaan olisi, mitä meillä ei oo? Mihin sulla on kiire? Haluatko sä multa ongelmia? Minne sä meet? Minne mun pitäis mennä? Minne sä meet? Tuu mukaan, jos kiinnostaa. Tätä mä en oo edes vielä lukenut. Täällä ei edes melua niin paljon. Minäkin tulin tänne puolivahingossa. Tää on oikeastaan meikäläisen kämppä. Tai paremminkin sateensuoja. Mullakin oli koti. Mites sille kävi? Niin. En mä tiedä. Ei sulla ole mitään syötävää. Mä meinasin just kysyä sulta samaa. Niin. Nälkähän meillä kaikilla on. Huomenta.
Siitä onkin aikaa, kun joku on viimeksi sanonut noin. Kuka? Mun avovaimo. Maija. Mitäköhän sille kuuluu? Mä jätin sille kyllä rahaa. Miltä se nyt tuntuu? Ootko valmis? Valmis mihin? Hankkimaan ruokaa. No, totta kai. Mä oon sitten tosissani. Tää ei oo mitään leikkiä. Kyllä mä sen ymmärrän. Ymmärrätkö? Sano vaan mitä mun täytyy tehdä. Mikä tää on? Pamppu. Pamppu? Mitä mä pampulla teen? Hei, mä sanoin, että tää ei oo mitään pelleilyä. Okei. Me mennään tuohon piiloon ja odotetaan. Tuossa nurkan takana on kauppa. Kun sieltä tulee joku, niin mä pysäytän sen. Sä tuut takaa ja kolkkaat sen. Otetaan ruoat ja lähdetään syömään. Mä en oo koskaan kolkannut ketään. Ai et. Miten se eilinen? Hoidat sen samalla lailla kuin eilisenkin. Se on ihan eri juttu. Miten niin? Mun henkeä uhattiin. No, haluatko sä sitten kuolla nälkään vai? Ei me otais ketään tappamassa. Kun vaan kalautat sitä, että se ei kerki huomata mitä me tehdään. Näin! Ymmärrät sä? Hei, ei meillä ole aikaa tällaiseen. Okei. Hei, sieltä tulee joku. Hei, muista, mä pysäytän se kolkkaat. Hei! Mitä sä oikein yritit? Näin vaan menee, etkä ilmoittanut mulle mitään. Mä soitin jo poliiseillekin. Anteeksi. Mitä sä meinasit? Mä olin tosi huolissani sinusta. Mä halusin jotain uutta. Mitä vikaa vanhassa on? Älä huuda, mä en pidä siitä, että mulle huudetaan. Niilo! Sä oot kuin joku hullu. Sä juot ja kiroilet jatkuvasti. Anteeksi. Miksi sä et ikinä puhu mulle mitään? Sä oot aina niiden kirjojen kanssa vaan. Luulet sä, että mulla oikeesti oli hauskaa? Mä pelkäsin. Niin mäkin.